kraanavettä. Se on muuten hiiva muhii siellä. Hiivaa. Menee tonne olutsatsiin kohta. Viinaa. Ne taas. Kossua. Kossua. Vittu. Vähän sitä meininkiä. Lauantailla raton saunalämpöisessä ja musiikki soi ja semmoista. Joo, täällä oli tänään panimo touhut. Olut on jäähtymässä tuolla ja odottaa hiivonlaittoa. Ehkä sitä hiivonlaitosta jotain video sitten, että ja appelsiinimehu tölkki on hajotettu ja semmoinenkin sinne satsi on mennyt.